Vedete fino a... Riksa! Sieltä, hyvä. Hyvä Tino! Ei, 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 ei.
Hyvä sinä oli ääntä. Kakkosaalolle. Hyvä jätkät. Valottaa.
Hyvä meidän punainen heittää! Pakka sillä pois tiiviinä! Hyvä kun! Vartele pallo. Vähän ereillä punainen. Kauu vielä. Eetu pyyhästi apuja. 2.3.19. Sinä seuraat tilannetta. Jää VK! Ota kosketus maalia kohti! Vielä! Hyvä! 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 Jalalla eikä. Ja vielä! Laville! Ja nyt tep! Tuolta hakee takia tuolta autosta, mitä ovel haluaa. Kysy Antilta.